Minä olen Nuhaisa ja asun Koivulan tilalla. Täällä minun kanssani asuu 60 lehmää. Me päästään täällä vapaasti liikkumaan, syömään, juomaan lypsylle sekä makuuparsiin, kun siltä tuntuu. Tuossa tuleekin Joni. Hän huolehtii, että paikat pysyy siistinä. Sitä minä aina ihmettelen, että miten nämä kaverit on niin kovia sotkemaan, kun siistimistä riittää joka päiväksi. Joni on kyllä tosi ahkera ja mukava. Saamme päivittäin rapsutuksia. Ai että se tuntuu ihanalta. Joni antaa meille ruokaa. Siihen on aivan oma reseptinsä. Ruokaa on tarjolla niin paljon kuin jaksamme syödä. Aina kun minulla on tissit täynnä maitoa, käyn lypsyllä. Kuten näet, ensin utareet puhdistetaan hyvin. Sen jälkeen robotti lypsää maidon tankkiin. Samalla minä saan syödä herkkuja. Meillä on kyllä tosi hyvä olla täällä. Varmasti paras navetta maailmassa. Ja tuota minä ihmettelen, jatkuvaa saappaitten pesua. Tiesitkö, että kun maito on lypsetty, se on 3 tunnin päästä purkissa valmiina kauppaan lähtöön? Nauttikaa Koivulan tilan maidosta. Me nautitaan täällä Jonin täydellisestä huolenpidosta.